Voisitko puhua, Popiter, voisitko puhua suuni kautta, että katsojat kuulee? Onko tuo pillu vai? On. Et mä sinne, bro. Et mene sinne. Kahtokkee perkele. Pillu vai? Joku saatana on heittänyt tänne persistä pillun vaivoa ja helvetti. Nyt lähetetään Bruno helvetti. Äiti. Se on useessa. No niin. Iltaa teille. Kuka se tiedä? Onko se tuleva Batman? Tästä tullaan sen pikku Batman tästä miehestä. Niin ja Turpa on siinä. Turpakki on tervehtimässä Batmania. Niin. Vielä on pikku Batmania. Käypä siellä kahtomassa niin. Katsotaan tuossa niin. Pikku Batmanin sitten tulevan. Sehän kun pottu on ollut Batman, niin meillä on jatkaja nyt sitten. Kun odotetaan, että vähän kasvaa, niin sopii tieltä, niin sitten tiellä on sitten niin tulevan Batmanin puku. Toivottavasti sitten, kun saadaan ensimmäinen pikku Batman-video. Teillä on viittä ja kaikki. Tämmönen Batman. Meneipä sinä pois tieltä nyt. Levettiin. Turpo änkke. Tämä on semmonen huone, mihinkä ei oo koirilla asiat. Täällä on kaikkea noita vaavan tarvikkeita ja leluja sun muita, niin se vetelee vittu nuomaan tuo turpon. Tuolla on vaippa-osasto. Vaippoja kyllä männöä, niitä männöä ja niitä männöä. Nuo on vielä kakkoskoossa männöä tällä hetkellä ja mutta pikkuhiljaa saa siirtyä kolmosseen. 5-9 kiloa näyttää, no kolmos. On se 5 kiloa, nehän tuo poika on jo. Minä voin tehdä vaivosta tämmösen arvion, niin vaippa-arvostelun, niin vaavalle tumput, niin liperot. Nuo on ihan hyviä nuo liperot. Pampersissa on ehkä paras imukyky, mutta huonompia on melkein nämä. Mitkä nämä on? Ei ne ollut näitä, kun nämä on huonompia, nämä kotimaiset. Muumivaipat. Näistä tullut yli ja sun muuta ja ei oikein ole hyviä. Pampersissa on paras imukyky. Ja sitten on tämmöiset Lidlin vaipat, niin nämä on hyviä. Nämä ei myöskään saa hirveän hyvin mitään tojorsia nämä on. Vähän vaikka minkälaista vaippua on tullut koetettua. Mutta oikeastaan niin parhaamman arvosanan niin Pampers vaipalle on. Jaha, ja sitten piti vaavalle vielä nämä tumput. Niinhän se vaimo siltä huuti. Siellä on tumput. Ja. Saannohan minä olin tuossa saunanlämmityshommissa. Ja samalla tuossa ja laitetaan vähän puita tyrkättään tuossa. Puita vähän tuonne ja päässä jo kohta saannaan ja näin. Niin. Tuomusta ostin saarnan tuossa. Tervainen pillun tuoksu. 1 litraa.